Huomenta ja tervetuloa uuden videon paljon. Tänään me ollaan menossa itse asiassa Turkuun ja mä kuulin, että Khaled sanoi, että laittais mut ihan shokki, jos mä eksyn sinne joskus, niin tänään on se päivä. Mulla ei ole mitään haju, mitä sieltä sit tulee. Mä vähän jännittää, että saaks mä edes syötyä sen. Nyt sitä ennen mä oon tässä Milonka aamulenkillä. Sitten mä käyn nopeet reenaa. Sitten mä käyn heittää Milon mun porukoille. Sitten mä lähdet ajaa Turkuun. Let's go. Sitten on hupala settiin. Se on jogurttia, mehukeittoa, banaania ja muista. Sitten on tämmönen pre-workout shotti. Sour berry, tai mikä? Berry boosti. Äkäle. Hyvä reeni. Mun on pakko kyllä sanoa, että mä en normaalisti ikinä olisi näin aikaisin tuolla salilla. Mut mulla itse asiassa kello on jo varmaan 5-8 tai on jo 8. Tässä alkaa olla vähän kiire. Ysit pitää lähteä sinne Turkuun, niin sitä ennen mun pitää käydä viemässä Milon kirkkonummelle. Niin. Mut oli kyllä sikka hyvä reeni. Mitä rölliä? Mä sain pari mun kaveri lähteä mukaan tonne Turkuun, niin me varattiin sieltä yksi padelkenttä. Katsotaan pystyyks tän shokin jälkeen pelaaja enää padeliin, mitä sieltä sit ikin tuleekaan. Nyt me saavuttiin Turkuun. Tää oli ihan hirveä ajattu. Tuolla on niin, niin paljon lunta, että toi on koko motori ihan jäässä ja muuta. Mut joo, mulla on perillä. Mä laitan mun norsun pään tästä ja... Sit mä menettiin Khaledin. Ohohohoi! Kato, vamos, nyt löytyy täällä. Mä näen täältä just teollista. Mistä äijä tulee? Kuulemme Korkeasaaresta. Me tullaan Korkeasaaresta. Okei. Kato nää korvat. Joo, löyssä nyt on komia. Oh. Mut joo, Khaled sanoi, että se laittaa mut tänään shokkiin. Tänään missä äijä shokkiin pahasti. Ja tuota, mulla on ihan hirveen nälkä. Mä oon luvannut, että mun syön koko setin. Ihan sama, mitä sieltä tulee. Sä et tiedä itekään, mitä sieltä tulee. Ei mitään. Sä sanot, että sä et suunnittele näitä etukäteen. Kasvu, mitä keksii. Kasvu. Mä kuulen vain hampaan päälle. Hampaan pää. Semmosia vielä listalla, mutta on tulossa kuulemma. Oikeesti. Siinä on potsu äijä. Okei, okei, okei. Katsotaan kohta, mitä tulee. Ei vitsi, mä en voi pelottaa. Mitä? Äijä on valmiina vielä. En mä siis saa katsota. Se on pieni Anna, se kaikki. Lasten Anna meidän. Mä oon pieni, sä oot laittanut. Siis minä? Ei oo shokissa ilman syömättäkään. Kato tota. Näytti niinku, mihin mä voin verrata tota. Nähtisit, kuinka monta pihviä tossa on. Jes, ja sit tosta vähän tommosta. Mitä 6 pihviä vaan välissä? 6 vaan, okei, okay, noniin. Mut millä sä tungit? Se ei ole veitsel tosta läpi. No, oli pakko, että se pysyy vähän tämmöinen. Eihän se pysy tästä. Kyllä tässä on varmaan 4000 kaloria. Ei paljon. Ei paljon. Ei paljon. Nam, mulla on nälkä. Mulla on niin nälkä. Tää on ihanaa. Mutta on niin hyvääkin vielä. Ei mitään ruokaa ollut. Mä sain burgerista aika hyvin syötyä tosta. Vähän raneita ja pikkasen. Nää on ihan saatana hyviä. Täällä on niinku 1000 pihviä vielä alla. Mä joudun ehkä call-outtaa tän kohta. Saanko haistaa ihan tämmösen likastikkeen? Joo. Sitten mä oon aivan täällä. Ja shokissa. Siis ihan, oli ihan käsi. Ei pursha, ei pursha. Niin siis täällä on ikkunat ihan huurus sen takia, kun mä taistelen ja hikoilen tän setin kaa. Tää on niin överi. Vamos, hei. Niin tytöt ei ottanut sit. Mä meinaan räjähtää. Mä räjähdän itse asiassa. Mä käyn räjähtää. Sillä pakattiin nää keput messiä tästä. En mä ihan kaikkea, siis en mitenkään pystynyt. Mitä? Oli sulle jälkkäri, niin sä menet. Jälkkäri. Lähe karkuun. Kato minkä kokosii. Siis noin tarjottimella. Noi annokset on ihan laittoman ison kokosii. Mä mikä? Siis mä, en mä saanut edes tuota burgeriin kokonaan. Nyt sä teet joku... No mä oon just joku metrin pituinen, eli mun pituinen pizza. Joo. Hei. Mä voin tehdä sulle kokonaan. Kiitos. Ja kiitos, tota... Paljon. Mä menen nukkumaan. Niin joo, meillä oli toi padelvuoro tossa 20 minuutin päästä. Tää voi olla, että... Tästä tulee semmonen...
läpsyttelyvuoro niin sanotusti. Treenivuoro. Joo, ihan harkka vuoro vaan. Harkkaa vaan. Mä oon ihan täynnä. Oi, oi, pisti mut ihan suu. Oli aika tiukat matsit. Tämä en tiedä, tekis toi vaan tiukkaa, niin, mun mahassa eikä niinku tuolla kentällä, mutta tota, kyllä tos lämmin tuli ja pallo lensi jotenkin. Nyt me lähdetään ajelle takas Epsoseen. Katsau! Mikä sä oot? On nopee! Vitsi oli pitkä päivä. Tässä niin on, tässä vielä päivä jäljellä, mutta kello on joku... Kello on 6. 12 tuntia vattialalla. Mä oon vähän uupunut, Milo. Toisaalta osa syy siihen voi olla se, että mä oon vieläkin ihan täynnä. Mulla ei ole yhtään nälkä. Vaikka siitä kun mä söin, niin siitä on joku... Mä oltiin siellä 11 ruokalisin, kun no, niin. 6 tuntia. Voisi ottaa joku pikku päikkerit ja sit varmaan pelailla Rocket League. Me käytiin tossa äsken niin kuin vielä autopesuissa kaupassa, mutta mä en pistänyt kameraa päälle niissä. Mutta on ihanaa, koska mä kävin siis aamulla gymillä. Osittain myös senkin tässä, että mulla on tosi hyvä rytmi siinä. Mä en halua sitä menettää. Ja sit toisesta se, että sen jälkeen mulla jäi hirveä nälkä. Ja sit kun me mentiin tonne, mä sain sen safkan, niin se oli niin hyvä ja mulla oli oikeesti kova nälkä. Mä söin siis itteni ihan everiksi. Ihan ähky. Mut mulle ei ihan riittänyt tohon. Kiitos isosti Kaledille tosta, että pääsi mulle tommosen shokkiburgerin. Mä menin kyllä shokkiin. Mä olin siis, siinä vaiheessa kun mä näin se, mä katsoin, että siis tossa on niin paljon massaa, että se ei mahu mun sisälle. Se ei vaan mahu. Ei mitenkään. Tuo oli hyvä setti. Oi vitsi, se oli vertti. No. Oi vitsi, mä nukuin pitkään. Mitä? Jes, näin kello on 8. Mua väsytti niin paljon, että mun oli pakko vaan nukkua. Tekisi mieli mennä takas vaan kokonaan nukkua ja erään huomenna. Tajusin tässä kanssa nyt samalla, että tänään on 22.2. vuonna 2022 ja äsken kello oli 2.22.22. Aika siistiä. Mä muistan silloin, kun oli 11.11.2011 kello 11.11. Silloin mä otin mun mielestä ekan korviksen. Tai toka, kumpi. Kiitos Kaledille tosta shokkiburgerista. Mä en oo syönyt sen jälkeen, ja nyt kello on, en mä tiedä, 11 illalla. Se on siis vaan vieläkin ihan täynnä. Ihan käsittämätön. Mä sanon teille kaunittu, niin hyvää yötä. Voi olla, että te katsotte tätä joskus päivällä. Ei se mitään. Nähdään taas seuraavan videon pariksi, mikä taitaa olla haastevideo, jos mä nyt ennakoin noita kevään juttuja. Me joudutaan tehdä taas parit 2-4H haasteet masankaan, ja muuten tulee sitä ajallaan. Kiitti, tsekka, sitten nähdään seuraavassa videossa. Moro.